Työtä näkyvissä. Tervehdys kuulijat. Tällä kertaa aiheenamme on kevään muutokset TE-palveluissa. Nimittäin toukokuussa starttaavat sekä uusi asiakaspalvelumalli että verkkosivusto Työmarkkinatori. Minä olen johtava viestintäasiantuntija Matti Hietala ja sinä kuuntelet Uudenmaan TE-toimiston podcastia Työtä näkyvissä. myötänäkyvissä.fi. Blogissa ja podcasteissa käsittelemme muun muassa uudemman TE-toimiston toimintaa ja palveluita. TE-toimiston työnhakija-asiakkaille starttaa uusi asiakaspalvelumalli toukokuun alussa toinen viidettä. Mulla on täällä haastateltavana asiantuntija Heli Lehikoinen, joka on ollut suunnittelemassa mallin toimeenpanoa uudemmaan TE-toimistossa. Moikka Heli, tervetuloa. No moikka Matti. Kiva, kun pääsin tulemaan. Tässä uudessa asiakaspalvelumallissa voisi sanoa, että on kolme keskeistä muutosta. Tapaamiset TE-asiantuntijan eli sen oman virkailijan kanssa muuttuu. Tulee tämmöinen työnhakuvelvoite, ja kolmantena sitten karenssit lieventyy. Mutta ennen kuin me mennään näihin kaikkiin hieman tarkemmin, niin voitaisiin ottaa kiinni tämmöiseen asiaan, että ö, mitä nykyisen TE-toimiston asiakkaan pitää tehdä, kun tämä uusi asiakaspalvelumalli ja sitä koskeva uusi laki astuu voimaan toinen viidettä. No tähän on aika helppo vastata, eli nykyisen asiakkaan ei tarvitse tehdä mitään. Eli voi vaan odottaa meiltä yhteydenottoa. Et tietysti jos haluaa varmistua siitä, että kaikki on kunnossa, niin käy siellä oma asioon, niin se katsomassa, että puhelinnumero on oikein. Eli meille on tosi tärkeää, että kaikki tiedot on ajan tasalla, koska me ei saada niitä mistään muualta. Ja uudessa mallissa, niin tulemme paljon puhelimitse hoitamaan asioita, niin on tärkeää, että meillä on. On tiedot ja voidaan sitten sitä kautta olla yhteydessä. Mutta voi ihan huoletta jäädä odottamaan sitä, että meiltä ollaan yhteydessä ja sitten lähdetään yhdessä katsomaan, että mitä muutoksia siellä tulee sitten nykyisen asiakkaan kohdalla. Tämä oli hyvä vinkki, eli käy tsekkaamassa yhteystiedot ja se riittää siinä alkuun ja sitten meiltä päin menee se asia sitten, sitten eteenpäin. Joo. No jos mennään sitten näihin tapaamisiin TE-toimiston asiantuntijan kanssa ja tota, käydään ensin kiinni näihin nykyisellään jo meillä asiakkaina oleviin työnhakijoihin, niin miten tapaamiset muuttuu heillä? No heidän kohdallaan. Toinen viidettä voidaan sanoa, että ei varmasti vielä näy mitenkään, koska se, että ensin lähdetään kontaktoimaan uusia asiakkaita uuden mallin mukaisesti. Ja vanhojen asiakkaiden kohdalla niin sitä mukaan, kun ehditään ja pystytään, niin lähdetään sitten katsomaan sitä tilannetta ja soittamaan. Ja se, mitä tullaan tekemään, niin tehdään se työnhakukeskustelu, jonka jälkeen sitten on kaksi täydentävää työnhakukeskustelua. Kahden viikon välein tehdään nämä keskustelut ja katsotaan sitä tilannetta. Sitten on kolmen kuukauden päästä pelkästään työnhakukeskustelu ja siitä kolme kuukautta niin sitten taas on ne kaksi täydentävää. Eli hieman enemmän tulee niitä yhteydenottoja sitten niissä väleissä. Joo, eli Eli kolmen kuukauden välein joka toinen kerta yksi keskustelu ja joka toinen kerta kolme keskustelua. Kyllä, juuri näin. Joo. Ja eikö näin, että näissä, näissä, keskusteluissa niin sitten just sovitaan, mennään kohta niihin tarkemmin, mutta sovitaan sitten nämä työnhakuvelvoitteet ja muut asiat. Sitten siinä kohtaa ne tulee niinku ajankohtaiseksi. Joo, joo, ne tulee siinä vaiheessa ajankohtaiseksi ja samoin katsotaan sitä, että mitkä ne tarpeet on, että mikä se tilanne on, ja miten voidaan auttaa siinä työnhaussa, vai onko jotain muuta, pitää, mitä pitäisi selvittää, mihin suuntaan pitäisi sitten lähteä ottamaan yhteyttä? No Sitten äh, ihminen, kun äh, jää työstään esimerkiksi työttömäksi tai vaikka valmistuu, valmistuu opinnoista ja ei heti löydä työtä ja ilmoittautuu sitten t palveluihin työnhakijaksi, eli tulee niin kuin uutena asiakkaana sitten, niin miten nämä tapaamiset menee siinä kohtaa sitten meidän TE-toimiston asiantuntijan kanssa? Eli jos siellä on jotain selvitettäviä, että meiltä puuttuu jotain tietoa tai joudumme tekemään selvityspyynnön, niin siinä vaiheessa teemme ensin alkukartoituksen. Eli soitamme ja katsomme yhdessä sitä tilannetta. Mutta sitten jos mitään alkukartoitusta ei tarvita, eli asiat on kunnossa ja edellinen työ – on päättynyt esimerkiksi määräaikaisuuteen, niin siinä vaiheessa voidaan mennä suoraan alkuhaastatteluun. Eli meiltä varataan aikaa, yritetään puhelimitse olla yhteydessä, että hei, mikä aika olisi sopiva. Alkuhaastattelu on tarkoitus olla kasvotusten, mutta ainahan se ei ole mahdollista, eli se voi myöskin olla puhelimitse tai videoneuvotteluna. Ja siitä sovitaan sitten yhdessä, mutta jos ei saada kiinni, ei tavoiteta, niin ei huolta. Siinä kohtaa sitten lähetetään kirje ja kutsutaan sitten kirjeitse paikan päälle. Tai voidaan tietysti siinä myöskin, että se on puhelimitse, että laitetaan aikaa, että milloin, milloin soitetaan. Tästä ihan alusta, niin oliko näin, että lähtökohtaisesti viiden vuorokauden sisällä siitä työnhakijaksi ilmoittautumisesta tulisi ensimmäinen yhteydenotto? Ensimmäinen yritys siitä ainakin, että pyrimme siihen, että viiden päivän sisällä saisimme sovittua sen, että koska sitten tapaamme. Ja varmaan ei kannata hätääntyä, vaikka, vaikka sitten se tota, tieto ei olisi vielä, vielä tota, ihan viiden vuorokauden sisällä tullut. Että varmaan tämä on kuitenkin sen verran iso muutos, että, että katsotaan, miten alku lähtee sujumaan ja toivotaan, että, että oikein hyvin, mutta että jos näin käy, niin sitten se yhteydenotto sieltä varmasti tulee kyllä. Joo, kyllä juuri näin. Eli todella jos esimerkiksi toinen viidettä ilmoittautuu, niin jos ei vielä perjantaina ole sitä tapaamista, niin se on ihan, ihan mahdollista. Siellä voi todella tulla sitten ruuhkaa ja ajatellaan, että touko-kesäkuu on joka tapauksessa muutenkin ruuhkaista aikaa. Kun alkuhaastattelu on pääasiallisesti kasvotusten, niin sitten nämä työnhakukeskustelut, niin niissä sitten ihan sen mukaan, että jos, jos haluaa, niin totta kai voidaan sopia toimistolle, jos vain huoneita meiltä löytyy ja voidaan tavata kasvotusten. Mutta sitten voidaan myöskin käyttää ihan puhelimitse keskustelua tai videoneuvottelu on, on mahdollinen niissä. Ja videoneuvottelusta voisin sanoa sen verran, että se onnistuu myöskin ihan kännykällä. Eli ei, ei ole mitään erillistä appia, vaan selaimen kautta pääsee siihen neuvotteluun, eli meiltä tulee siihen linkki. Se on erittäin hyvä tieto varmasti, varmasti monelle työnhakijalle. Mitäs nämä tapaamiset siinä alussa sitten jatkuu, minkälaisella syklillä? No sen jälkeen, kun on alkuhaastattelu ollut, niin kahden viikon päästä siitä on työnhakukeskustelu. Ja sitten kun työnhakukeskustelu on ollut, niin taas kahden viikon päästä suurin piirtein olisi sitten täydentävä työnhakukeskustelu. Ja näissä täydentävissä työnhakukeskusteluissa, niin niissä voi olla joko se oma asiantuntija tai sitten jos nähdään, että hei, että nyt tarvittaisiin jotain muuta, jotain muita palveluita, niin on mahdollista sitten, että se tapahtuukin jonkun muun esimerkiksi valmennuksen tai hankkeen kautta. Joo, kyllä, kyllä. Ja tota, näitä kahden viikon välein suurin piirtein tapaamisia niin jatkuu sitten sinne kolmen kuukauden kohdalle saakka. Joo, kyllä. Eli kolme kuukautta mennään todella intensiivisesti ja katsotaan tilannetta ja pyritään auttamaan eri keinoin, jolla sitten löytyisi niitä töitä. Tähän uuteen malliin tulee tällainen niin sanottu työnhakuvelvoite, mikä tarkoittaa sitä, että työnhakijan pitää hakea lähtökohtaisesti neljää työpaikkaa kuukaudessa. Niin mitä tämä tarkoittaa nyt oikein käytännössä ja miten tästä asiasta sovitaan? Eli siellä työhakuvelvollisuudessa on vaihtoehtoina, että joko on hakenut kaksi viikkoa kestävää työtä tai sitten työtarjouspaikkaan on hakenut. Jos on osa-aikatyössä, niin on hakenut lisätyötä työnantajalta. Voi etsiä yrittäjänä työmahdollisuuksia tai sitten uutena työmarkkina torille julkaissut sen oman profiilinsa. Ja sitten merkitsee todella sinne suunnitelmaan, että nyt olen todella hakenut näitä paikkoja. Ja siinä voi olla tietysti sitten, että kaikilla se ei ole sitä neljää. Eli esimerkiksi jos on osa-aikatyössä, niin on vähemmän niitä työhakuvelvoittemääriä ja samoin, jos on opiskelija, niin ei, ei ole sitä neljää. Ja, ja siitä sovitaan aina sitten sen oman T-asiantuntijan kanssa, että mikä, mikä se määrä on. Joo, eli siinä vaiheessa, kun tehdään työllistymissuunnitelmaa yhdessä, niin keskustellaan siitä, että mikä se tilanne on, että onko niitä töitä, mikä on se oma terveydellinen tilanne, onko mahdollista hakea ja miltä muuten vaikuttaa. Että otetaan niitä huomioon, niitä erilaisia siihen työnhakuun liittyviä haasteita ja keskustellaan yhdessä. Joo, eli erilaisia tapoja täyttää tätä työnhakuvelvoitetta ja sen niin kuin toteuttamisesta niin ilmoitetaan sitten, sitten, siinä työllistymissuunnitelmassa, jota sitten sen vaikka sen oma asioinnin kautta pääsee niin kuin merkkaamaan. Tähän pikkusen jo viittasitkin tuossa, mutta lähettääkö TE-toimiston asiantuntijat jatkossa siis työtarjouksia? Kyllä, tulemme jatkossakin lähettämään työtarjouksia. Tietysti kun intensiivisemmin ollaan yhteyksissä, niin niistä saakin eri tavalla tiedon. Ne on varmasti paremmin osuvampia kuin aikaisemmin, koska se tietous on laajempi siitä, että mikä se tämän hetken tilanne on, minkä tyyppistä työtä hakee. Ja esimerkiksi jos sitten huomaa, että hei nyt mun hakemuksessa ilmeisesti on jotain, että tämä ei ole ihan tasalla, niin sitten on valmennuksia, joissa katsotaan niitä hakemuksia ja tehdään tämän päivän tarpeiden mukaisia. Tuleeko muuten työtarjousten velvoittavuuteen jotain muutoksia? Joo, työtarjouksien kohdalla niin ensimmäisen kuuden kuukauden aikana niin ne ei ole velvoittavia. Mutta tietysti Ainahan ne, kun on katsottu, että mikä työtarjous olisi sopiva, niin yleensä ne on paikkoja, joihin kannattaa hakea. Ja monesti on käynyt niin, että itse on ajatellut, että no enhän mä nyt tonne voi hakea, ja eihän toi nyt voi olla mua varten. Ja sitten käynytkin niin, että on päässyt haastatteluun ja jopa saattanut saadakin sen paikan. Että et aina kannattaa rohkeasti vaan niihin työtarjouspaikkoihin tarttua. Kyllä, kyllä. No mennään sitten. Tota näihin karensseihin, eli karenssit nyt, eli nämä maksuttomat määräajat lievenevät tässä samalla, niin voitko tästä kertoa muutamia perusasioita? Jatkossa niin siellä on tällainen muistutusmenettely. Eli ensimmäisen kerran, kun tapahtuu jotain laiminlyöntiä tai unohdusta, että hetkinen, että ai mun pitikin mennä tapaamiseen, oi nyt mä unohdinkin sen, niin ensimmäisestä ei vielä tule mitään seuraamuksia, vaan siitä lähetetään muistutuskirja. Ja siinä muistutuskirjeessä on kerrottu sitten, että mikä se asia on, mistä muistutetaan ja Mahdollisesti sen lisäksi tulee selvityspyyntö. Eli joissain tapauksissa halutaan sitten tarkemmin selvittää sitä laiminlyöntiä. Ja sitten toisen kerran, kun tapahtuu asia, josta, josta täytyy sitten ä, muistutella, niin siitä seuraa viiden päivän karenssi. Ja kolmannesta seuraa kymmenen päivän karenssi. Ja neljännestä kerrasta vasta, niin tulee sitten se. 12 viikon työssäolovelvoite. Joka tarkoittaa sitten sitä, eikö niin, että 12 viikkoa pitää olla sitten töissä, että saa sen oikeuden siihen työttömyystukeen takaisin. Joo, kyllä. Ja sitten vielä lisäisin, että tämä tarkastelujakso on vuoden pituinen. Jos sitä ensimmäisestä kuluu yli vuosi ja sitten tulee seuraava, niin se on sitten taas ensimmäinen. Hyvä, hyvä, tarkennus. Tähän sitten hei loppuun vielä viimeisenä. Sä oot heille itsekin tehnyt aikaisemmin asiakastyötä, niin tota, mitä hyvää se näet tässä uudessa mallissa työnhakijan kannalta? No ehdottomasti se on hyvä asia, että nyt on mahdollisuus itse vaikuttaa todella paljon siihen, että minkä tyyppisiä paikkoja hakee. Mutta se, että me myöskin intensiivisemmin ollaan siinä alussa auttamassa, että varsinkin uutena asiakkaana, jos ei ole koskaan aikaisemmin meillä ollut, niin on paljon kysymyksiä, on paljon asioita selvitettävänä, että miten nyt on ollut 20 vuotta samalla työnantajalla ja hajuakaan mitä pitäisi tehdä, niin siinä kohtaa pystytään ihan eri tavalla valmennuksien ja hankkeiden palvelujen kautta niin auttamaan ja miettimään, että no, mistä olisi eniten hyötyä. Ja tarjoamaan sitten niitä palveluja. Ja aina se, että mikä on se asiakkaan oma tilanne, oma toive, niin se on se tärkein. Että mennään aina siihen ja ollaan siinä tukena. Eli nyt todella on tarkoitus, että hakee itse sitä työtä, miettii, että mitkä ne on ne omat tarpeet ja meiltä saa apua ja tukea ja pohditaan yhdessä niitä tarpeita, mitä sieltä ilmenee ja mitä ideoita tulee, että hei kannattaisiko nyt käydä tällaista tai tällaista koulutusta, niin pohditaan niitä sitten aina yhdessä. Tämä kuulostaa mun mielestä oikein, oikein hyvältä ja varmaan sillä lailla voisi tähän loppuun summata, että on toisaalta myös niin kuin aika tämmöinen, voi puhua aika isosta muutoksesta kuitenkin siinä meidän asiakaspalvelussa ehkä, niin varmaan niin kuin tapahtuu just sitä myöskin sitten, kun loppuvuoteen päin mennään, niin vielä niin kuin kehittyy, kehittyy, eteenpäin myöskin sitten. Innolla odotamme TE-toimistossa, että pääsemme ihan eri tavalla intensiivijaksojen kautta niin auttamaan ja tukemaan. Kiitos oikein paljon Uudenmaan TE-toimiston asiantuntija Heli Lehikoinen. Kiitos Matti. Työtä Blogissa ja podcasteissa käsittelemme muun muassa Uudenmaan TE-toimiston toimintaa ja palveluita. Siinä kuultiin, mitä muutoksia työnhakijoiden palveluun tulee toinen viidettä, eli heti vapun jälkeen. Nyt pysytään muutosten äärellä kun kuulemme digitaalisten palvelujemme kehityksestä. Muutokset on tässäkin asiassa aivan ovella yhdessä uuden asiakaspalvelumallin kanssa, ja myös nämä muutokset näkyy asiakkaille ihan konkreettisesti. Mikä on työmarkkinatori? Tästä meille kertoo Kehakeskuksen kehitysjohtaja Jaakko Westerlund, jota kollegani johtava viestintäasiantuntija Karin Liiker pääsi jututtamaan. Tervetuloa lähetykseemme Kehakeskuksen kehitysjohtaja Jaakko Westerlund. Kiitoksia. Tämän uuden asiakaspalvelumallin, josta me äsken kuultiin, sen lisäksi myös digitaaliset TE-palvelut muuttu, muuttuvat vaiheittain toukokuusta alkaen. Kertoisitko meille ihan näin aluksi, että miksi ylipäänsä näitä digitaalisia palveluja uudistetaan juuri nyt ja mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Joo, kiitos kysymyksestä. Tuota meidän yhteiskunta digitalisoituu valtavaa vauhtia ja työhaku siirtyy yhä enenevissä määrin, määrin tota, digitaalisille palvelualustoille. Ja, ja tota, ä, valtio, valtio modernina toimijana haluaa tietenkin olla mukana tässä kehityksessä. Ja, ja tosiaan meidän nykyiset työnhakijoille ja työnantajille tarkoitettu TE-verkkopalvelut on toiminnallisesti ja teknisesti vanhentunut, eikä vastaa parhaalla tavalla asiakkaiden moninaisiin tarpeisiin. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä julkaistaan työmarkkinatori-verkkosivusto toukokuussa 2022. Ja, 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 tota, tämän julkaisun yhteydessä nämä valtakunnalliset T-palvelut.fi-sisällöt tulee osaksi tätä työmarkkinatoria. Työmarkkinatorilta ohjataan henkilöasiakkaan oma asiointi ja työnantajan palveluihin ja varsinaiset viranomaisasioinnit tulee myöhemmin vaiheittain osaksi tätä työmarkkinatoria. Mielenkiintoista. Eli tämä työmarkkina tulo, tulee siis korvaamaan nykyiset te sivuston toukokuussa. No millainen, kerro pikkasen lisää, että millainen tämä uusi työmarkkinatori on ja minkälaisia palveluita sieltä löytyy? Joo, työmarkkinatorin visio perustuu siihen, että se kokoaa yhteen eri työelämä sisällöt ja, ja, ja tota, löytyy tietoa työelämäpalveluista, on sitten kiinnostunut koulutuksesta, yrittäjyydestä tai sitten suoraan työhausta. Ja sitten löytyy muun muassa tietoa siitä, että miten menetellä, jos, jos, oma tilanne työelämässä muuttuu. Esimerkiksi jos vaikka lomautus tulee kohdalle, niin työmarkkinatorit löytyy tietoa siitä, että, että, että miten tällaisessa tilanteessa toimia. Ää, alusta tarjoaa työnantajille tietoa, tietoa, siitä, että jos ne on esimerkiksi rekrytoimassa henkilöstöä ulkomailta tai haluaa vaikka kehittää henkilöstönsä osaamista. Ja sitten tota, työmarkkinatorilta löytyy, löytyy, tekoälyä hyödyntävä matching-työkalu, joka, joka, yhdistää työnhakijan ja, ja työntekijän yhteen. Ja, ja tota, sen lisäksi, näiden toimintojen lisäksi niin meillä on tulossa myös työmarkkinatorille tällaiset aluesivut, johon kootaan, kootaan jatkossa ajankohtaista sisältöä, palveluita ja työ, työpaikoista myös niin kuin alueellisesti ja alueen toimijat on mukana tuottamassa sitä sisältöä näille alueellisille sivuille, sivustoille. Luin tuota, muistaakseni ministeriön, työ- ja elinkeinoministeriön tiedotteesta, että työmarkkinatorilla hyödynnetään muun muassa tekoälyä. Kerro meille, miten tätä tekoälyä hyödynnetään ja miten se palvelee jatkossa meidän työnhakijoita ja sitten ihan meidän työnantaja-asiakkaita. Ihan muutamilla esimerkkeillä. Joo, ihan lyhyesti tosiaan tuossa äsken mainitsinkin tuosta osaamispohjaisesta algoritmista. Eli, eli, eli meillä on työmarkkinatorille rakennettu algoritmi, joka, joka tota, toisaalta tunnistaa työpaikan osaamisvaatimuksia ja, ja, ja sitten toisaalta äh, henkilön henkilön osaamista ja, ja suosittelee työpaikkoja. Ja tämä toimii molempiin suuntiin niin, että, että tuota, henkilö, joka on kiinnostunut, kiinnostunut, työpaikan vaihtamisesta, etsii töitä, niin, niin laatii itselleen profiilin ja, ja, ja tuota, löytää tätä kautta sopivia työpaikkamahdollisuuksia mahdollisuuksia itselleen ja vastaavasti työnantajat voi, voi tuota, selata potentiaalisia uusia työntekijöitä tämän palvelun avulla. Tämä kuulostaa todella hyvältä. Mä oon myös kuullut huhuja, että työnhakijalla olisi jatkossa mahdollisuus hakea töitä myös anonyymisti tuolla työmarkkinatorilla. Niin kerro, että miten tämä toimii käytännössä? Joo, käytännössä toimii niin, että työnhakija voi työhakuprofiilista piilottaa oleelliset tunniste, tunnistetiedot ja, ja, ja tota, ä, työn, työn, työnantaja voi ottaa asiakkaaseen sit yhteyttä erikseen, jonka jälkeen se prosessi lähtee, lähtee liikkeelle ja, ja, ja tota, siihen perustuu tämä anonyymi työhaku. No vaikka nämä sujuvat digitaaliset asiointipalvelut on tulleet jäädäkseen, sieltä me ollaan kaikki varmaan yhtä mieltä, niin muun muassa valtiovarainministeriön digitaitokartoituksessa vuonna 2020 esitettiin huolta erityisesti ikääntyvän väestön digitaitojen puutteesta. Niin kerro, että miten tässä uudistuksessa on huomioitu ikääntyneet ja esimerkiksi maahanmuuttajataustaiset? Joo, tota, saavutettavuus on, on otettu huomioon niin suunnittelussa kuin noissa sisällöissä ja aivan erityisen paljon on toukokuun julkaisu varten tehty töitä kognitiivisen saavutettavuuden hyväksi. Silloin todella paljon merkitystä ää, noissa edellä mainituissa ryhmissä ja toisaalta t palvelut fiissä tällä hetkellä oleva selkokielinen sisältö tulee pikkasen päivitettynä myös tuonne työmarkkinatorille. Sinällään ei olla erikseen osallistettu erityisryhmiä esimerkiksi meidän referenssiryhmissä, koska ajatus on tosiaan, että, että se palvelu on lähtökohtaisesti toimiva kaikille, mutta varmasti on hyvä jossain vaiheessa tehdä tarkempaa käyttäjätutkimusta myös erityisryhmien näkökulmasta. Ja aina tietenkin parannettavaa löytyy ja, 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 niin pitääkin olla ja kehittää, kehittää palvelua eteenpäin. No peilataan nyt lopuksi vähän vielä tulevaisuuteen, niin minkälaisen se itse näette palvelut vuonna 2030? Joo, toi onkin vaikea kysymys ja, ja, ja tässä on erilaisia hallinnollisia reformeja myös meneillään. Ää, niihin, niihin en ota, ota kantaa, mutta tota, mä näen, että tota, asiakaspalvelu Tulee, et, et vaikka kun, kun me tehdään digitaalisia palveluita, ne tulee sujuvoittamaan sitä perinteistä työvälitystä ja sit niitä asiakaskohtaamisia helpottamaan, keventämään sitä työtaakkaa niin, että TE-palveluiden virkailijoilla on enemmän aikaa käydä keskusteluita niiden asiakkaiden kanssa ja toisaalta myös työnantajille pystytään tätä kautta tarjoamaan laadukkaampaa ja tehokkaampaa palvelua ja ja, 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 ja tota, pystytään vastaamaan erilaisiin tarpeisiin tehokkaammin. Mutta vaikka, vaikka tota digiä tässä edustankin, niin näen, että, että, työvälityksessä se henkilökohtainen asiakkaiden kohtaaminen, se tulee säilymään ja se ei tule poistumaan missään vaiheessa. Tuo on todella lohdullista kuulla ja itse on samaa mieltä, että kyllä se henkilökohtainen tuki – on edelleen todella tärkeää siinä työnhaussa. Eli kuulostaa todella siis mielenkiintoiselta ja näyttää myös siltä, että, että paljon on hyvää luvassa, joka helpottaa sitä työnhakua. Kiitos oikein paljon osallistumisesta tähän podcast-lähetykseen, Jaakko Westerlund. Kiitos, että sain olla mukana. Näin kertoi digitaalisten palvelujemme kehityksestä Kehakeskuksen Jaakko Westerlund eikä siihen muuta voi todeta kuin että torilla tavataan. Jos olet ollut TE-toimiston asiakkaana jo ennen toukokuuta, niin sinun ei tarvitse ottaa meihin yhteyttä tämän uuden mallin vuoksi. Uusi malli alkaa koskea sinua sitten, kun työllistymissuunnitelmasi päivittäminen tulee ajankohtaiseksi ja TE-toimistosta otetaan yhteyttä. Muutoksia siis on, mutta se ei muutu, että me TE-palveluissa teemme jatkossakin parhaamme, jotta työnhakijat löytävät töitä ja työnantajat hyviä työntekijöitä. Nyt